olen Hyösen Veera ja työskentelen Kajaanin poliisiasemalla lupasihteerinä. Olen työskennellyt poliisissa nyt reilu 4 vuotta. Koulutukseltani olen tradenomi ja aikaisemmin ennen tätä työtä olen työskennellyt monipuolisesti erilaisissa asiakaspalvelutehtävissä. Työpäivät meillä lupatoimistossa koostuu asiakaspalvelusta, joko ajanvaranneiden asiakkaiden kanssa tai vuoronumerolla jonottavien asiakkaiden kanssa, sekä sitten niin sanotusta taustatyöpäivistä. Pääsääntöisesti asiakkaat asioi meillä vuoronumerolla passi- ja henkilökorttiasiassa tunnistautumassa, mutta kyllä siinä aika paljon aiheet myös vaihtelee. Vuoronumerolla voi tulla mitä vaan vastaan. Taustapäivinä meillä hoidetaan erilaisia sähköisiä työjonoja. Esimerkiksi on passi- ja henkilökorttiasiat, erilaiset aselupahakemukset sekä yksityisen turvalan luvat. Lisäksi yleisötilaisuusilmoituksia, arpajaislupia sekä pienkeräyslupia tulee sähköisesti. Esimerkki työpäivä voisi olla, että aamulla myönnän sähköisesti tulleita passihakemuksia sekä sähköisiä aselupahakemuksia. Lounaan jälkeen tarkastan asiakkaiden hakemia ajo-oikeuspäätöksiä tiedoksi sekä kirjailen niitä. Lisäksi katon postissa tulleita lääkärinlausuntoja ajokorttiasiassa sekä asiakkaalta tulleita sähköpostiviestejä. Itse kyllä tykkään tosi paljon siitä, että meillä on asiakaspalvelutyötä sekä taustatyötä sopivassa suhteessa molempia. Se auttaa jaksamaan omassa työssä paljon. Lupavalvonta on myös osa meidän työtä. Siihen kuuluu rikosperusteiset sekä terveysperusteiset ajokieltopäätökset. Lisäksi valmistellaan erilaisia päätöksiä ratkaisijoille. Lupatoimistossa hoidetaan myös paljon kuolinpesiin liittyviä aseasioita. Kaikki meidän tekemät päätökset pohjautuu lakiin ja aika paljon harkintaa ja lakien tulkintaa sisältyy myös meidän työhön. Muun muassa asiakkaiden rikostaustat voi vaikuttaa erilaisten lupien myöntöön sekä johtaa myös niiden peruutuksiin. Tämä työhän ei vaadi poliisin koulutusta, joten jos sua kiinnostaa työt lupahallinnossa, niin tsekkaa valtiolle.fi.